Kalle Kuosmanen, tiistaina palasit tuonne Violetille Tekonurmelle pelihommiin, peli asu päällä. Minkälainen fiilis jäi tuosta tiistai-illasta? No hyvät fiilikset jäi, että oli kyllä erittäin mukava oli pelata tuota tauon jälkeen. Että tuota, hyvää peliä vielä pelattiin siinä, että vähän eka jakso oli nihkeä, mutta toisella jaksolla sitten saatiin vähän kunnareiden avustamana peliä auki. Niin siinä itse asiassa sinullakin oli kunnari lähellä. Minkälainen panos tässä on taustalla ollut? Tuota, pelinjohtaja Iiron niin poika Anton niin tuota, haluaisi samanlaiset piikkarit, niin siellä oli semmoinen sopimus, että tuota, jos loppukesän aikana kunnarin lyö, niin sitten saapi Antonkin piikkarit. Tuota. Se jäi viiden metrin päähän. Se jäi vielä harmittavan lähellä. Kyllä. Mutta hei, tänään Vimpelin veto, Sotkamo ja Hiukka, kärkimatsi. Kesä odotettuin matsi varmasti kainuulaisten pesisfanien silmin, mutta tuota, edellisen matsin katsoit television kautta. Mitä odotat tästä matsista? No, varsin tuttu vastustaja meille, että ollaan tässä viime vuonna ja nyt tänä vuonna yksi matsi pelattu, niin on kyllä niin kuin tuttu vastustaja ja varmasti molemmat niin kuin tietää kyllä niin kuin vastustajan kujeet, että mitä sieltä tulee. Että meille niin tuota, viime peli lähti vähän huonosti siinä pyörimään, että ei oikein ulkona pallot tarttunut ja viime peli sitä kautta vyörytti, mutta hienosti pojat sitten toisella jaksolla niin tuota, käänsi sen peliin siinä koko lyönnillä ja sitten voittivat, että tuota, kyllä meidän niin kuin ulkona pitää olla tänään niin alusta asti tarkempana, mitä viime pelissä oltiin. No avataan nyt vielä vähän katsojille sitä näitä. Kun ollaan puhuttu paljon aina näistä kenttien eroista, Vimpeli saarikenttä, Iivari Vihanto avasi viimeksi ennakossa sitä, että kun jatkeet on lyhyet, pitää pelata tietyllä tavalla huomattavasti erillä tavalla siellä esimerkiksi koppariosastolla, miten se vaikuttaa muuten pelaamiseen. No kyllähän niin kuin linjassa pystyy paremmin laittamaan keskustaa tukkoon täällä Hiukassa, että kun on niin kuin jatketta on enemmän, mistä kopparit pääsee niitä luukkulyöntejä katkaisemaan, että niin kuin varsinkin minun sumppupeliin vaikuttaa suuresti, että ei tarvii niitä luukkuja niin seiftata, että se ei, jos luukusta pölähtää, niin se ei ole siellä vallilla ja sitä kautta joessa tänne. Että, tuota, että kyllä niin kuin helpottaa ulkopelaamista sen suhteen, että pääsee sitä keskustaa tiivistämään paremmin tukkoon. No minkälaista nyt matsia odotat perjantai-ilta ja päästään pelaamaan kärkimatsia? Minkälaista tunnelmaa ja muutenkin matsia odotat, Hiukka? No varmasti tiukkaa tasaista vääntöä, että toivottavasti tuota kelikin olisi semmoinen, että ei vettä ainakaan ihan hirveästi tulisi, että sitä kautta varmasti juoksujakin nähdään, mutta tuota, ehkä tänään on enemmän semmoista ulkopelijuhlaa, mitä se siellä Vimpelissä sitten viime viikolla oli. Ei muuta kuin Hiukkarokki soimaan ja tsemppiä illan matsi. Kiitos.